Terve! Ja tervehdys! Tänään on se projektin nimi. Triad Repair Set. Eli pistetään tämmönen niin sanottu helikoili. 5 mm helikoili tungetaan tommosen härvelin toiseen pulttiin tossa. Siitä on kierteet korkannut tosta toisesta pultista ja niin. Tämähän härveli on Atlas Copcon Pico 20 kivipora. Ja se hörppii ilmoja mitä ilmeisemmin tosta kaasari ja pytyn välistä. Joo, katsotaan mitä tässä boksissa on. Tässä lukee kierteen korjaussarja 5,08 millimetriä. Ja tästä löytyy sitten tästä boxista niin tämä pora, millä niin sitten jyystetään tämä reikä. Mä mittaan sen kohta ja sitten on tämä kiertappi. Ja tässä on sitten tämä itse insertointityökalu. Tämmönen härveli. Ja niin mikähän se tää mahtaa olla. Tää on semmonen lyönti, millä voi lyödä sitten tuosta ton tapin pois, mutta kun mulla nyt ei ole mitään tarvetta sille, niin tässä on näitä inserttejä niin sanotusti. Niin se toi tappi lyödään pois sitten siitä tieltä tuolta puslalla. Tai meisti, mikään tommonen mahtaa olla. No niin, arvatkaa vaan, että kuvasinko tosta, kun porasin. No, mä voin demonstroida, eli porasin tästä. Tosta niinku tuohon lohkoon tän alkureijän ja nyt sitten vasta muistin, että tätähän pitää varmaan kuvatakin. Mutta se sitten tehdään sitten sitä reikää. Eikö anteeksi kierrettä tälle helikoilisysteemille. Tappisetti ja hintaa sen näin, niin yllätys on positiivinen. No. Nythän siellä sitten on hyvin pitkälti kierrettä jonkun matkaa. Pistetään sinne sitten tää. Miksiköhän ne sanot? Joku kierre se oli. Tungetaan tämä tänne. Tämähän kuulkaas menee tänne oikein kiltisti. Näin. No niin, siellä vilkkuu tässä reunassa uusi helikoilikierre. Tuossa on vanha kierre ja pistin vanhan tiivisteen. Siihen molemmille puolille tätä liimaa. Supra Blackia. Ja niin nyt se sitten kiristellään siihen se kaasutin. Ja katsotaan kuinka äijän käy. Pitää vielä tsiikata, että kummin päin tää tulee. Näinpä. Sitten se tiputetaan tuohon. Sä menet siihen. No. Sinun paikka on tuolla. Nyt vähän jänskettelee.
lähteekin. Hehe. Kyllä se vaan sinne lähti. Moi. Kyllä se kuulkaas siihen istahti. Eli toisin sanoen nämä kulkee niinku käsi kädessä nää, tää paketti tässä, kun tässä on 6,2 toi poranterä ja sitten on tämmönen kiertappi, joka on erilainen kuin 6 millin kierrettappi. Tässä 6 millin M6 kierrettappissa on huomattavasti niin kuin karkeampi kierre, niin kuin näkyy, verrattuna tähän toiseen. Itse kun tässä on huono valo. Näkyisikö se nyt? Niin tämmönen. Se on noin paljon karkeampi. Niin kyllä mä nyt suosittelisin, että tai ainakin minun kokemus on, että nämä kannattaa ostaa settinä täällä, että sitten toi kierre menee sitten hienosti siihen sisälle.